Apteekki on myös netissä ja taskussasi. Apteekissa asiointi onnistuu digitaalisesti sinulle parhaiten sopivalla tavalla. Verkkoapteekissa kaikki palvelut ja tuotteet ovat vain klikkauksen päässä. Mobiilisovellus tuo apteekin taskuusi. Videoapteekki on palvelu, jonka avulla asioit kuva- tai äänipuhelun välityksellä apteekissa, kuin olisit paikan päällä. Digitaalisella apteekkireissulla voit ostaa sekä reseptilääkkeitä että itsehoitotuotteita. Ja valitsitpa minkä asiointitavan tahansa, saat aina tarvittavan neuvonnan apteekin ammattilaiselta, puhelimitse tai chatissa. Digitaalisissa kanavissa tehdään aina vahva tunnistautuminen, joten sekä asiointi että maksaminen sujuvat turvallisesti. Ostamasi tuotteet saat tilattua toiveidesi mukaan, noudettavaksi apteekista tai noutolokerosta tai kotiin toimitettuina. Apteekki.fi. Apteekki auttaa lähelläsi.